Miten mä en oo puhunut tästä vielä YouTubessa? Mä oon puhunut mun omasta suosikkianimestani Vinland Sagasta ja myös mun entisestä suosikkianimestani Hunter Hunterista ja kaikista söpöimmästä animesta, Karakai Jousuna Takakisanista. Mutta yksi, mitä mä en oo vielä käsittääkseni käynyt mitenkään tarkemmin läpi, on Haikyuu, jonka täytyy olla mun oma suosikkini urheilugenerestä. Mä en ikinä olisi ajatellut, että mä tulisin tykkäämään urheiluanimesta mitenkään erityisesti. Mä oon välillä nähnyt jotain pätkää jostain futis- ja tennisanimeista ja sen sellaisesta. Ja siinä missä ne on ihan viihdyttäviä, niin ne ei ole kuitenkaan ikinä purru muuhun. Mutta Haikyuu lentopalloanimesta mä kiinnostuin Koiviston Samin kautta. Mä näin joskus, kun Sami katsoi sitä. Ja jos Sami katsoo urheiluanimea, niin sen täytyy olla jotenkin erityinen. Ja Sami puhui, että se tykkäsi siitä. Joten mä olin silleen, okei, no annetaan mahdollisuus tälle lentopalloanimelle. Ja voi pojat, se oli yksi parhaimpia päätöksiä, mitä mä oon tehnyt. Musta tuntuu, että jokainen, joka on joskus harrastanut jotain urheilulajia, tulee nauttimaan kovasti tosta animesta, koska siellä on paljon asioita, mihin pystyy tietyllä lailla samaistumaan. Ja ehkä niistä eri pelaajista sä pystyt nähdä jotain sun omia kavereita tai jotain samankaltaisuuksia. Mä tykkään Haikyuussa siitä, että jokainen sen joukkueen pelaaja, jota siis tiivisti seurataan siinä animessa, niin jokaiselle se lentopallo on omalla laillaan tärkeä, mutta koska kyseessä on kuitenkin harrastustoimintaa, niin se ei ole kuitenkaan maailman tärkein asia. Eli kaikki elää kuitenkin ihan normi elämää siellä taustalla. Ei ole niin kuin monessa Shonenissa, että se, että sä haluat tulla vaan voimakkaammaksi ja voimakkaammaksi, että se on niinku se maailman tärkein asia ja se ainoa fokus ja palo niitten elämässä ja se on merkittävää tärkeää, koska muuten joku freesa tuhoaa maapallon tai vastaavaa. Haikyuussa halutaan yksinkertaisesti vaan tulla paremmaksi lentopallon pelaajaksi ja pärjätä otteluissa. Osa on siitä enemmän intohimoisia, osa ei juurikaan ja se tekee sitä mielenkiintoista. Kaikilla on oma taustansa, osa haluaa tähdätä huippu-urheiluun, osa haluaa vaan harrastaa, mutta kuitenkin kaikille on tärkeää se joukkueen toiminta jollain tavalla. Ja tietysti tässä animessa on paljon NS-pahiksia, mutta nimenomaan ei ole pahiksia. On ainoastaan vastustajajoukkueita, jossa saattaa olla muutama mulkvisti joukossa, mutta kukaan ei ole oikeastaan pahis tässä sarjassa, vaan jokaisella vastustajajoukkueella on myös hyvin mielenkiintoisia hahmoja, joilla on myös omat taustansa, ja ne saattaa olla oikeasti tosi hyviä tyyppejä, eikä vaan sellaisia, meidän joukkueemme on paljon parempi kuin teidän joukkue, ette voi koskaan voittaa meitä. Vaan siellä voi olla myöskin ystävällisiä pelaajia, jotka silti haluaa tietysti voittaa ne ja näyttää, että ne on parempia, mutta silti ne on kaikille vaan ystävällisiä. Siinä sarjassa ei ole pahiksia, mutta silti siellä on mielenkiintoisia konflikteja ja mielenkiintoisia vastakkainasetteluita. Vielä me ei päästy edes parhaimpiin asioihin, koska tässä sarjassahan on ihan älyttömän hyvää animaatiota. Se on todella sulavaa ja silmäruokaa. Niistä lentopallomatsista saa tarkan kuvan, että minkälaisia tapahtumia se sisältää. Ja se on vaan todella siistiä. Siellä on tosi mielenkiintoista draamaa, jonka näyttämönä on nimenomaan se lentopallo. Ja jos joku ei ihan vaikka menesty lentopallossa hyvin, sillä saattaa olla kotona asiat jotenkin heikosti tai joku asia painaa mieltä. Mä tykkään vaan tosi paljon siitä. Ja ne draaman aiheet on hyvin samaistuttavia niille ihmisille, jotka on harrastaneet mitä tahansa urheilulajia. Ainakin itse, koska mä oon salibändiä ja pesäpalloa harrastanut, niin siellä on useita juttuja, joissa mä symppaan jonkun hahmon ajatuksia, koska mä oon itse aikana ajatellut samalla tavalla. Ja sit kun mennään itsessään siihen lentopallon pelaamiseen, niin siellä ei ole mitään varsinaisia supervoimia, että kun sä lyöt palloa, niin liekit tulee palloon ja se pamahtaa maahan ja maa ratkeaa. Mutta toki siellä silti on vähän sellaisia asioita, jotka voitaisiin luokitella supervoimiksi, niin kuin jollakin saattaa olla ihan megalomaanisen tarkat slämmilyönnit ja vastaavaa, mutta kaikki on kuitenkin silleen inhimillisiä, että se ei kuitenkaan missään kohtaa me yli niissä asioissa. Ne matsit on vaan älyttömän eeppisiä ja ihan vilpittömästi tosi jännittäviä. Sä elät pidättämällä hengitystä jokaista pelihetkeä. Ja sen upean, suorastaan eeppisen meiningin synnyttää pääasiassa se ihan käsittämätön soundtrack ja ylipäätään äänimaailma. Se soundtrack on yksi parhaimpia, mitä ikinä on mihinkään animeen tehty. Mä väittäisin näin. Se on sellainen soundtrack, mitä mä kuuntelen useasti, kun mä oon salilla
puntilla, koska ne on vaan niin hyviä. Haikyn musiikit on tehnyt sama taho, joka on tehnyt My Hero Academiaan soundtrackin, ja jos olette sitä kattoneet, ainakin varmaan suurempi osa on kuin Haikyn, niin My Hero Academiassahan ihan älyttömän hyvä soundtracki, sellainen kunnon supersankari meininki. Ja jotenkin vaan ne biisit, sen tyyppinen musiikki sopii ihan älyttömän hyvin Haikyuhun, koska jokainen meistä, kun me ollaan pienenä harrastettu lajia, niin me nähdään ne pelitilanteet jotenkin huomattavasti eeppisimpänä. Me suorastaan kuullaan musiikin paukkaavan meidän päässä, kun sulla on kolmas lyöntivuoro pesäpallossa ja kaikki pesät on täynnä ja nyt on perhana pakko lyö kunnaria. Se on vaan jotenkin ihan sairaan kivasti tehty ja dramatisoitu, ne kaikki lentopallomatsit, ja musiikki on se pääasia siinä, joka synnyttää sen meiningin. Haikyussa on ihan älyttömästi mielenkiintoisia hahmoja, ja sieltä varmasti löytyy jokaiselle oma suosikkinsa. Varsinainen päähenkilö on oranssipäinen Hinata, joka on tällainen lyhytkokonen jannu, joka haluaa tulla hyväksi tämmääjäksi lentopallossa, mutta koska se on niin lyhyt, niin yleensä ei odoteta, että sellainen kaveri pystyy tehdä korkeita hyppyjä ja tehdä iskulyöntejä verkolla, koska normaalisti lentopalloa hallitsee pitkät pelaajat, eli lähtökohtaisesti se on jo alakynnessä. Mutta kovan harjoittelun myötä se pystyy mihin vaan. Ja joo, totta kai Hinata on vähän tällainen perinteinen shonen sankari, mutta mä sanoisinkin, että se ei todellakaan ole sen sarjan yksi mielenkiintoisimpia hahmoja, vaan kyllä ne mielenkiintoiset hahmot löytyy siitä muusta joukkueesta ja myöskin muista joukkueista. Mutta arvostettavaa on se, että mä symppaan ihan jokaista pelaajaa, jonka mä oon nähnyt siinä sarjassa. Yhdestäkään hahmosta mulla ei ole tullut sellainen fiilis, että vitsi toi on ärsyttävä ja minkä takia tolle annetaan ruutuaikaa, vaan tuntuu, että jokaisella hahmolla on ollut se oma syynsä ja merkityksensä olla läsnä siinä sarjassa. Ja se on yllättävää, koska aina kun mä katson animea, siellä on muutama hahmo, jota mä toivon, että saispa toi vähemmän ruutuaikaa, tai minkä takia tää on olennainen osa tätä tarinaa. Haikyussa mä en ole kertaakaan kenestäkään hahmosta mitenkään kyrpiintynyt, vaan joka ikinen on tuntunut omalla laillaan tärkeältä, tai sillä on jotain kerrottavaa, tai joku missä se loistaa siinä sarjassa. Ja se on ollut niin upeeta nähdä. Hunter x Hunter oli toinen sellainen sarja, mikä vetosi muhun myös aika samalla lailla, mutta toisaalta Hunter x Hunterissa on niin paljon enemmän hahmoja, että väkisinkin siellä löytyy niitä turhakkeita. Haikyustahan on tullut jo monta seasonia, ja siitä löytyy ihan valtavasti jaksoja ja elokuvia, ja myöskin manga on tällä hetkellä käsittääkseni virallisesti loppu. Oon lukenut sen ja todellakin näytti lopulta. Tietysti mä en ole ihan varma, onko joskus kerrottu, että tulisiko joku spin-offi vielä Haikyuhun. Epäilen ja toivon, että ei tule, koska tällä hetkellä Haikyu on mun mielestäni ihan täysin valmis. Ja se oli kaunis, se oli koskettava, se oli inspiroiva. Ja se on vaan jäänyt sellaiseksi animeksi, minkä mä voisin aloittaa vaikka nyt saman tien uudestaan. Ja mä nauttisin ihan joka hetkestä. Vaikka mä tiedän tasan tarkkaan, miten ne matsit loppuu, tiedän tasan tarkkaan, miten vaikeuksia voitetaan ja miten välillä tullaan taas kovaa alas. Joku siinä oli vaan muhun kovasti vetoavaa. Kun mä edes katon kuvia Haikyusta, mulla tulee heti sellainen hirveä hinko, että ei vitsi, kun saas vaan uudestaan katsoa sen. Se on aika maaginen. En olisi ikinä ajatellut, miten lentopallonäyttämö voi toimia niin täydellisen draaman luontiin ja saada niin paljon irti eri hahmoista. Tää oli isoimpia syitä, minkä takia aikanaan mä en juuri pitänyt urheiluanimesta, koska mä luulin, että niissä ei päästä mitenkään kovin syvälle niihin hahmoihin. Mut Haikyu todisti mut vääräksi. Mutta ei kai mulla mitään muuta. Mä haluaisin vaan päästä purkamaan ajatuksiani Haikyusta, koska tuntuu väärältä, että mä en ollut vielä puhunut siitä, kun mä olin näistä kaikista muista animeista jo päässyt puhumaan. Kertokaa kommenteissa, kuinka moni teistä on nähnyt Haikyun, mitä te tykkäsitte siitä, ja lisäksi kertokaa, kuka on teidän lempparihahmonne. Ja ylipäätään, jos on joku toinen urheiluanime, mistä te olette tykänneet, niin kertokaa ihmeessä se. Tiedä, vaikka mä aloittaisin katsomaan sen, koska Haikyu jätti kyllä nälän, että voisin antaa mahdollisuuden myös jollekin toiselle urheiluanimelle. Mutta me tullaan jälleen kerran palaamaan ensi videossa. Oisitteko arvanneet? Minä en.